ja hyvää päivää. Se olisi aika lähteä Pyhäjoelle motocross-päiville. Motocrossia me ei täällä pyörällä vielä olla ajettukaan, että siinä mielessä ihan mielenkiintoista nähdä sekin, että miten onnistuu. Lähetään kattelee, mitä sieltä löytyy, ja tosiaan ajatus oli mennä radanvartta pitkin Vihantiin ja siitä sitten on Pyhäjoelle semmonen pisto siinä. Ja sitten tullaan Tetti 3 todennäköisesti takaisin. Mutta katsotaan nyt miten tää päivä tästä menee. Perinteisesti lähtö viivästyi jo sen 15 minuuttia. Niin ollaan myöhässä niinku aina. Ja tuolla muutama kaveri oli ainakin tulossa mukaan tästä matkan varreltakin, niin ei tarvitse ihan yksi onneksi ajella koko matka. Limingasta ottaa tankki täyteen, niin saa rällätä sitten rauhassa radallakin ja sitten taas Raahesta seuraavan kerran. Sen verran katselin, että oli videota tuossa ryhmässä jaettu ja että millainen rata se on, ja nyt on ollut aika kuivaa, niin näytti aika pehmeältä, että saa nähdä. Tietenkin se on hyvä se pehmeä siinä mielessä, että kun kaatuu, niin on sitten pehmeä kaatua. Mutta ei siinä mitään. Lähdetään ajelemaan. Tästä kestää varmaan muutama tunti kohteeseen, niin katsotaan, kun päästään vähän lähemmäksi, jos tässä matkan aikana jotain hauskaa näkyy, niin otetaan niitä nauhalle sitten, mutta muuten en tästä radanvarsireitistä nyt ota sen enempää, koska tää on nyt alkumatka ainakin samaa mitä oli viimeksi, mutta jätetään se yksi pehmeä kohta pois ja mennään suoraan Tuulipuiston läpi ja sieltä niin päästään niin sanotusti hyvällä keskinopeudella, ettei me koko päivä tässä ajelussa. No mutta tervetuloa videon mukaan ja toivottavasti viihdytte. Lasintie. Tää oli nyt sit tosiaan, tein suoraan reitin sinne motocross-radalle ja tällainen tuli. En tiedä sitten missä kunnossa ja millainen tie mahtaa olla. Mutta mielenkiinnolla lähdetään katselemaan. Ei saa kiristettyä, mutta se pyörii, kun pitää sitten kiristää tuolla perillä sitä. 6 tonnia saa painaa. Ja katsotaan miten tässä käy. Tuossa kyselin tosiaan, että mennäänkö Pyhäjoelle. Se vaihtui tossa kohdassa just asfaltiksi toi tie, että mennäänkö hakee tankki täyteen, mutta todettiin, että eiköhän me kuitenkin kun tankattiin tuossa Limingassa, niin pärjätä tämä ajoreissu sitten ihan mukavasti kuitenkin. Ja tonne jää nyt tonne motocross-radallekin niin sen verran polttoainetta meidän ajelut sillä pystyy ajaa ja tankataan sitten kun lähdetään poispäin niin Pyhäjoella sitten. Joo, tästähän tulikin ihan hauskaa pikkupätkää. Tää vähän kattokoo tuntematon tie, ettei mitään täältä löytyy aina kulman takaa. Oikein mukava lämmittely tähän loppuun. Pirttikosken kylätalo. Sehän on ihan iso, mutta onko tuo ehkä koulukin sama, en tiedä. Vai onko entinen koulu, mikä on vaihdettu sitten tai muutettu tommoseksi kylätaloksi sitten sen jälkeen, kun se on loppunut tuo koulu. En tiedä. Jahas. Pussakorven tuulipuisto. Nää on kyllä hyviä nää tuulipuistoalueet. Ehkä näitä on tullut niin moottoripyöräilijänä niin mukava, että pystyy ajelemaan täällä. Katsotaanpa, että kaveri on vielä mukana. Sieltä se saapuu, joo. Niin, tulee paljon uusia yhdysreittejä. Ja onhan nää hienon näköisiä alueita kuitenkin.
itsekin olen monella videolla siitä sanonutkin, että itse tykkään, että nää on niinku hieno kun pääsee ajelemaan näistä vierestä. Jaha. 1,4 kilometriä on radalla pituutta. Että aika pitkä motocross-rata kuitenkin. Pitääkö se joudun seuraavaksi mennä? Onpa pehmeellä kyllä, heijakka. On pehmeitä. Jos susikaarrossa saa vääntää, niin saa täälläkin. On se törkeä pehmeetä. Siinä tulee hirviä hyvin oppii hallitteen just Mä justiin sitä, ei se susikaarto olekaan paha, kun siinä voi mennä suoraan, mutta saataanko tässä mitään tehdä mutkiakin vielä. Tässä on tosiaan ensimmäinen hyppy, mikä aiheuttaa sen, että tekee mieli hypätä, ja sitten kun sä hyppää, niin tuolla on ihan niinku uppelut hiekkaa pohjalla. Meikä meni kyllä nyt tätä toista reittiä. Ei tässä kyllä mitään järkeä. Henkeä täällä lähtee. Nyt mä menin tätä sisempää kurvi. Tää mikä on vähän kasteempi niin on parempi, mutta kyllä toi muuten on niinku tappavaa homma. En muistanutkaan tää jatkuvia. Mä olin ihan varma, että tää loppu tää. Ei se loppu. Ei koskaan. Tässäkin oli varmaan pehmeä.
Ei oo helppoa. Ei ehdi puhumaankaan. Oikeesti saa keskittyä. Sanovat, että Suomi hankali crossirata. Tuntuu siltä. Ei oo kyllä kevyyttä hommaa, täytyy sanoa. Mutta tuolla Temmillä oli kyllä mukava mennä. Oma pyörä on kyllä aika raskasta tähän hommaan. Mennään ottaa tästä kuvaa, kun Ville tulee tuolta. Katsotaan millainen hyppykuva saadaan. En tiedä mistä ne on tätä oikein pehmyyttä hiekkaa hakenut. On kyllä niin pehmeä rata, että tässä niinku tää hypyn lähtö, niin tää on hyvä. Sitten niin tuolla hypyn päällä, niin sit se onkin ihan tosi pehmeä. Niin se tekee hankalaksi ainakin itselle se, että mieluummin ottaisin tämmösen pikkusen kovemman tonne loppuunkin. Katsotaanpa, kun se sieltä saapuu. Emmi menee hienosti. Ammattilaista osaa. Minä en, mutta ei mitään. Hauskaa aina opetella uusia juttuja. Ihan vähän eri tuntunen 690 verrattuna. Aurinko paistaa. Pyhäjoen rata. On tää vähän kevyempi. Lähtee päivä käyntiin. Ei vaan osaa, eikä uskalla vielä on hirveä luja, pitää vähän treenata ensin. Radalle ampaisee, se on elämäntapa, no, tällä ei tarvitse niin keskittyä siihen, että miten se pyörä menee, koska tää on niin paljon kevyempi hallita. Tää on Pyhäjoen taikaa, kun koneet laulaa. Hiki ja bensan kärynne sielulle antaa rauhaa. Grilli jo kuumenee, makkara ritilällä kierähtää. Ja hyvässä seurassa aika vain vierähtää. Kuka kaatumatta kierroksen menee, voi varikolla olla retee. Toisilla keula hiekkaan uppoaa ja niinku pyörä kyljelleen jää. Tällaisen ylös ajoa niin nostaa. ihan omias. Lisää kaasua. Huomattavasti jo mukavempi ja kevyempi mennä. Tää on Pyhäjoen taikaa. Niin vähän turhaan rankastettu tosta sisäkulmasta. Hiki ja bensan kärynne sielulle antaa rauhaa. Grilli on Mitä kelpaa? makkara ritilällä kierähtää. Ja hyvässä seurassa Itse kehu, että hyvin menee. Katso, että miten ammattilainen menee vierestä ohi. Hiekka vaan pöllyä. Huomaa, kuka on ajanut enemmän tätäkin rataa. mutta sydän vielä jyskyttää. Pyhäjoella kaikki muu unohtuu ja pysytää, kun kone hiljenee. Ja jäljelle voittajan fiilee. Tää on Pyhäjoen taikaa.
olipas mukavaa hommaa. Mutta sen verran pitää sanoa tosiaan, että ei tämä 690 parhaimmillaan ole motocross-radalla. Ainakaan tällaisella Adventure-rengastuksella tai kuluneella eturenkaalla. Ehkä se voisi mennä sitten, jos tästä riisuisi kaikki nämä keulajutut pois ja olisi ihan vakio pyörä, niin silloin se voisi jopa olla tarpeeksi kevyt tähän hommaan. Mutta ei se haittaa. Ei sen tarvitse siinä paras olla. Aika harvoin sitä kuitenkin motocross-radalle sattuu reissua aikana. Että kyllä se enemmän on niin se, että silloin tällä päivä käy ajelemassa ja siihen se toimii taas ihan hyvin. Ja tuossa vähän sovittiin ja puhuttiin, että voitaisiin käydä siellä Vitsakankaan Enduro-radalla, niin siellä sitten joku päivä, niin siihenhän tää on taas sitten oikein hyvä. Meininki on taas aivan vinossa. No joka kerta. Jaha. Se on nyt taas tankattu pizza tai kebabit ja nyt on pyöräkin tankattu. 7 litraa meni tässä ja pääsi perin 121 kilometriä tai 22 kilometriä ajettu. Ja tuo motocross-rata vaan vaatii veronsa. Ja ABS vilkkuu, se on niinku tärkeintä. Ja alkaa jo oppimaan nämä uuden pyörän metkut, että katso aina ABS. Sitten tulee tää ojan ylitys tässä. No on siinä vähän saatu vettä kuitenkin. Hienosti meni. Ja tekee hyvää tällainen ajaminen sitten vielä tuon päivän motocross-radalla. Sitten tätä vielä. Ja ei että. Kyllä lihakset kiittää ja perää lähti siinä kivasti nousemaan ilmaan. Oli tuohon tullut tuollainen juuri näkyviin. Siitähän se lähti sitten pomppaamaan. Jaahas, ja Livinkaan päästy. Katsotaan kauanko akku riittää. Jos ei riitä kovin pitkä, niin minä tässä vaiheessa nyt sanon jo, että kiitoksia seurasta ja palataan seuraavilla videoilla. Oli ihan hauska päivä. Ihan mahtavia reittejä, uusia juttuja löytyi ja motocross-rata on aina motocross-rata, vaikka olikin äärimmäisen vaikea ja äärimmäisen pehmeä. Mutta oli hauskaa ajaa kuitenkin ja varsinkin kun pääsi koittamaan temmiä, niin sillähän oli taas huomattavasti mukavampi ajaa sitä rataa ympäri kuin tällä isolla pyörällä, mutta kyllä tälläkin pystyy. Kuten sanottu, niin tämä ei ole paras välttämättä missään, mutta kaikkea tällä pystyy tekemään. Mutta ei mitään.
pistäkää kommenttia, että ootteko motocross-radalla itse isolla pyörällä käynyt ja muutakin kommenttia saa laittaa. Palataan taas seuraavilla videoilla. Se on morjesta! Moottori herää, sydän lyö, polut ja hiekkatiet seikkailu kutsuu KTM. 690 RJ, alamaa värisee, kesä tai talvi, mitä väliä, seikkailu täällä. Tuuli kasvoja hyväilee, vapaus huuma ja sortie seikkailun johtaa. Ei esteet pysäytä matkalaista. ADV-Seeker on etsimässä uusia kokemuksia. Kun ADV-Seeker pyöränsä käynnistää ja pihalta pois ajaa, on seikkailu valmis alkamaan. Seikkailu on nyt ja tässä, joten nauti siitä, sillä huomisesta ei tiedä.